Mitä lisää kysymyksiä? Yes. Onko se kuullut siitä Toivon Kutosen videoja sillä SC8-rolla? Niin aivan, jos olisi tyyppi, joka tosiaan, niin otti alkuperäisen tämmöinen Roland SC8-asia. Joo, se oli rupesi soittamaan tämän videoja. Se oli ihan siistiä kyllä. Se on... Mä pidän enemmän niistä kuin siitä. Niin se on jotain kiehtovaa, joo. Ja kyllä näin toimii semmoisena, niin kuin, että niistä vaan tuo esiin uusia puolia niistä niin kuin sävellyksistä. Siellä saattaa kuulua joku melodia sitten vähän paremmin ja tarkemmin niin. Esimerkiksi. Nosta pinnalle joku toinen melodia. Mutta tuossa oli niin touhupeleissä itsessähän, missä vanhassa peleissä ainakin, niin oli se optio silleen kunnolla minimusiikkina tai vauvamusiikkina. Mä en usko, että kukaan on pelannut mitään touhupeliä läpi kuunnella pelkkää minimusiikkia, koska niin kuin, samaan tien, kun sä oot vaihtanut sen pelin, niin tajut, miksi se oli huono peli. Nimenomaan retropelaamiseen ja joinkin vanhempiin doin peleihin. Joo. Tällä pelisarjallahan on niin tunnetusti lukemattomia fanipelejä, niin mitä mieltä sä niistä olet ja onko mitään mitä pitää suositella, jos oikein innostuu tästä? No mä oikein suosittelisin nyt tätä viimeaikaista tämmöistä Hollow Song of Birds ja mitä mä itse pelannut ja onpa myöskin striimannut täällä. Mennään osoitteeseen vesos.life.rums, niin löytyy tämä minun Twitch-peliä. Täällä löytyy sitten tosiaan viimeaikaisemmat on tämä Hollow Song of Birds aika lailla kokonaan. Näkyyhän tätä tällä. Se kyllä ei ole todella kuullut niinku luentoon sitä, miten tämä on. Tässä on meidän videoiden kautta. Siinä on pikku viikonlopun spellcraft-harjoittelu. Tämä on niin raskas, että saattaa olla erilaisia lähettelyä. Tämä on ihan fanipeli. Pelissä on myös tosi tärkeä teema tuo grace, eli se, että niin vivotaan tuon muotia, että tapahtuu joku erikoista. Ei ihan kosketa, mutta ollaan siinä lähellä. Niin tässä pelissä tällä hahmolla ja noilla asetuksilla se ampuu tuolla sen laaserin tuolta selästä. Mikä osoittaa sen olevan ihan helvetin HP tässä. Että, niin, mä oon rikkonut tätä peliä sitten niin viime viikon. Niin, joku hyökkäys pystyy aika lailla skippaan kokonaan, kun tulee selästä vaan niin kaikki nämä mitä tätä. Jos sä kyllä sanoit nämä oikein. Toi on hyvä toi Hollow Song of Birds. Samalta tekijältä on kyllä useampia, esimerkiksi River Red Soul Sailor. Tämä on tällainen kulkuteemainen touhu, mikä on aika mielenkiintoinen kristalla, mutta niin on tehty hyvin ja siinä on laadukas soundtrack ja se näyttää kivalta ja pelaa kivasti. Tosiaan näitä tekijöitä on myös noita aiempia, niin kuin Mystical Powerplant ja tämmöistä. Kantaa niihin tutustua sitten. Jos löytää niin kuin hyvän tekijän, esimerkiksi täällä developer mainittu toi IDO, niin se vissi on niin kuin tämmöinen creative director näissä ollut niin tuossa, myöskin tuossa Hollow Song of Birds. Näitä kannattaa kohtaa. Sitten päätetään tähän ja kiitos kaikille osallistujille.